Tässä on kesähauen kalastusta heittoperholla. Vesi on nyt lämmintä ja hauki on aktiivinen. Eli nyt käytetään nopeasti uppoavaa mallia. Eli kalastus onnistuu ihan normaalisti heittämällä. Sitä kelaillaan ja pysäytellään ja kokeillaan vähän erilaisia rytmejä. Heittoperhokalastajan paras ystävä on kelan kampi, jota pysäyttämällä ja kelaamalla saadaan perhon uintiliikkeet aikaiseksi. Kesäiltaisin hauen lempipaikka on lumpeikko, jossa heittoperhon yksi haarakoukku toimii erinomaisesti, eikä jää lumpeisiin kiinni. Tällä se toimii siellä lumpeikassa se hauki. Ole ihan rauhassa.